ihana kyllä itse asiassa. Hirmu inkeri. Ihana. Hirmu inkeli. Inkeri. Inkeri. Hieno neiti. Katsotaas neiti, mitä sä leikit. Maimo pysyy paikalla ja saat taas kannustaa tosissaan ihan normaalisti. Sä haluaisit äsken vähän isomman. Joo, nyt katsot jo. Otetaan vähän vaan. Ei. Se on just niinku sen näköinen. Mitä sä teet? Sitten saatte taas lopuksi leikkiä. Otetaan meidän kelkka käyttöön.